Oikein hyvää päivää. Meikäläinen on tosiaan Sneepooks ja tänään mistä aloitan uuden sarjan, eli varmaan maailman omaperäisin idea ikinä, eli Tie Division 1, varmaan kaikki FIFA-tupajat käytössä tätä joskus tehnyt. Mut joo, tää sisältää samalla treidausta aika paljon tää sarja, eli mä aloitan 700 coinsilla, niin kuin näkyy, mä treidaan vähän squadia. Tossa on toi mun aloituskuori. Ei mikään kauhean spesiaali, siellä on pari kultapelaajaa ja sitten yksi hopea ja loput on bronsseja. Noin tosiaan kaikki untradeable lisäksi. Mut joo, toi ainakin se Wagering to Million Coins-sarja, se tulee jäämään ainakin tauolle, koska, no niin, no te tiedätte varmaan jo mitä EA teki, eli wagereiden maksu on nyt aika vaikeeta ja no se jää tauolle ainakin. En tiedä jatkuuko, toivottavasti jatkuu joskus, mutta siis no se jää nyt ainakin joksikin ajaksi tauolla. Tredetaan miljoonaa, niin mä en ole ihan varma, että vielä mitä sille käy. Et mä todennäköisesti vielä jatkan sitä, kyllä koitan jatkaa, mutta pistäkää sinne kommentteihin, haluatko te, niin kuin, että mä treidaan tässä enemmän ja jätän sen tauolle, vai jättäisin tässä treidauksen vähän vähemmälle ja jatkan sitä sarjaa. Et laittakaa ihmeessä kommentteihin, kumpaa te haluatte. Mä sitten teen päätöksen silti itse, mutta otan teidän mielipiteen huomioon siinä. Eli ekamastin kieli, niin 650 coinsia. Aika halvalla sen sain. Tosiaan tein tässä pikkuprofitin alkuun, että sitten niin, saa vähän parannella tuota tässä squadia. Joka ei kauhean hyvältä kyllä näytä. Nyt mä ehkä tsekkaan paljon toi kielini maksaa ja listaan sen sitten ja palaan sitten ruutuun, kun se on myynyt. No niin, ja nyt sieltä sitten kielini myynyt 950 coinsia. Eli tosta tuli profittia noin 250 verojen jälkeen, itse asiassa aika tarkkaankin. Sitten yksi metodi, mitä mä käytän, on ihan perus discard-metodi, eli 75 arvoisesta non-reo, kultapelaista saa 300 coinsia, sitten 76 arvoisesta non-reo saa 304, 77 308 ja näin edelleen, ymmärrätte varmaan idean. Ja 75 arvoisesta reo, kultapelaista saa 600 coinsia, sitten 76 saa 608, 77 saa 616 ja näin edelleen taas, eli ymmärsitte varmaan idean, eli idea on saada noita non-reopelaajia 300 coinsilla ja reopelaajia 600 coinsilla. Ei voi ainakaan tehdä tappioja, sit kun ostaa vähän korkeampi arvoisia 78 ja sitä edespäin, niin tekee pientä voittoa. Mutta tosiaan mä teen vähän aikaa tätä discardailen pelaajia ja palaan sitten, kun mä oon saanut vähän coinsia ja on aika ostaa uusia pelaajia. Joo, eli tännäköinen skuori tuli sitten ostettua, tai siis muutama pelaaja, eli Vietto, Dos Santos ja Vela, kaikki 600 coinin pidillä, eli discard hintaan, ei tosiaankaan mikään paha hinta. Oikeastaan molemmista Viettosta ja Dos Santosista, anteeksi, on käytetty halpa messi nimitystä, mutta katsotaan nyt, miten ne toimii käytännössä. Eli lähdetään siis ekaan peliin. No niin, sieltä tuli sitten vastustaja ja tämän näköisellä skuodella sitten siellä on Adrian Ramos ja Schürrle. Toitetaan olla toi toinen Müller ja Holtpia ja tällaista. Selkeästikin Saksa-skuodi rakenteilla, mutta vähän kesken se on, koska siellä on esimerkiksi RP:nä joku brasilialainen LB ja sitten Guaita maalissa. No niin, tästä se peli sitten lähtee. No niin, nyt sieltä lähtee sitten Vietto tulemaan hyvin. Tuleeko loppuun saakka? Dos Santos saa paikan, mutta ei onnistu pistämään hyvästä paikkaa. No niin, pistetään sitten kulma lyhyenä siihen Velalle. Vela saa näyttää temppuja, jos niitä osaa. Siitä vetoharratus. Ja finish shot. Ja ei ihan. Hyvin ottaa maalivahti tuon. Ja jälleen kulma lyhyenä. Nyt pistetään sitten boksiin palloa. Siellä on Vietto. Ja ylärima. Lähellä käy. No niin, nyt se tulee Dos Santos. Ohittaa maalivahdin 1-0. Ja ei! Miten Dos Santos enää onnistuikin tuo mokaamaan? En sitten tiedä. Puoliaika 0-0. En tiedä millä ihmeellä vastustaja piti maalinsa puhtaana. Katsotaan, jos saataisiin tähän toisen puolen alkuun heti. Heti tosta maali tällä kuljetus-OP:lla, mikä tää onkaan, en mä tiedä. Mut Viettolon paikka, finish ja 1-0. Vietto viimeistelee varmasti toisin kuin Dos Santos. Nyt Dos Santos on jälleen läpi. Ohittaa maalivahdin. Ja nyt se sitten menee sinne 2-0. Dos Santos iskee. No niin, sinne palataan Velalle hyvin pallo. Vela ohittaa maalivahdin. Ja mikä ripuliveto, mutta
Pallo löytää tiensä maali joka tapauksessa 3-0. Ja 3-0 peli myös päättyy. Olisin toivonut hieman isompaa voittoa, mutta ei voi mitään. Jos piditte videosta, niin painakaa ihmeessä sitä tykkäysnappia ja tilatkaa kanava. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Se on morjens.